Nyt Teknisiltä upea 32 tuuman JVC laajakuva TV 100 Hz kuvalla. Vain 1349. Elämää ja elektroniikkaa. Tekniset. Uusi iso maku saapui Mäkkäriin. Todella tuhti Big Extra hampurilainen tarjoillaan raikkaalla salaatilla, tomaatilla, kahdella cheddarjuustoviipaleella ja herkullisella pekonilla. Isoon nälkään. Big Extra. Uskomatonta! Mutta totta. Hei mies, kaipaatko seuraa? Soita 0700 121 121. Suomen suurin ja varmin kohtauspaikka. Linkin Park Reanimation. Albumi nyt kaupoissa. Onni on myös raikas hengitys. Uusi Pepsodent Integral Complete Care hoitaa perusteellisesti koko suuta. Terve suu on pääasia. Kiinnostaisiko kaupunkiloma Barcelonassa tai rantaloma Kreikassa? Nelonen tarjoaa katsolehden ilmaiseksi. Lehden väristä löydät liitteen, joka esittelee Nelosen koko syksyn ohjelmiston. Tilaa lehti Nelosen netistä tai soita numeroon 0800 414141. Kaikkien vastanneiden keskenarvomme aurinkomatkojen 1200 euron lahjakortin. Let's go! Klubilaisten pelipaita muustakin kuin hiestä. Tilaa futissää teksti Neloselta. My twin brother was CIA. We need you to stand in for him now. The CIA's best has 9 days to prevent a catastrophe. Every second counts. Get the bomb, I'll cover you. Why don't you get the bomb and I'll cover you? Bad company. Hulvaton viikonloppu Jyskissä. Perjantaina ja lauantaina. Apteekkari lipasto massiivista mäntyä. 4 pientä ja 6 suurta laatikkoa. 75 €. Hulvattoman halvalla. Mutta muista, tarjous on voimassa vain huomenna perjantaina ja lauantaina. Nähdään Jyskissä. Aina hyviä tarjouksia. Soita 0700 1818 1818. Kuukauden sivalletut. Forssan retkigrillimakkara. Valion 15% polarjuusto. Ja Serlan toilet WC-paperi. Siva. Nopea ja mutkaton. Mä kauppiana tiedän, että Kanal Digitaalilla on kaikki parhaat kanavat. Mutta eihän ole tarkoitus katsoa niitä kaikkia yhtä aikaa. Vaan juuri sitä, mistä itse tykkää. Ja just silloin, kun itse haluaa. Mut mun juttuni on jalkapallo. Kanal Digital. Katso, mitä huvittaa. Hanki nyt Kanal Digital. Säästät 80 €. Domestos WC-geeli. Vaikuttaa myös huuhtelun jälkeen. Huomiseksi matematiikan tehtävät sivuilta 17-42. Ja kertaatte äidinkielen kieliopista, pronominit ja sijamuodot. Lisäksi kirjoitatte esseen valitsemastanne nisäkkäästä ja keräätte herbaarion ja ulpukan. Muistuttaisin myös mahdollisista pistokokeista. Hope comes in many forms. Anthony. And if you're lucky, you remember the little moments like this.
Se nyt vaan on tyhmää maksaa liikaa. I am a sexy beast! Austin Powers jahtaa outoa kultamunaa. Goldmember. Parinaan tumma ja tulinen lady. Oh, I'm a woman! Austin Powers ja kultamuna. Vain elokuvateattereissa. Hei, tule tekstiteeveen sivulle 858. Tosiaan luotan siihen, että voitat sen Laakson huomenna. Katso näitä vielä illalla. Ah, good morning, Mr. Laakson. May I introduce you to Miss Anderson? Osta kehykset. Nyt saat toisen linssin 10 €. Nissen ilosilmälle. Joten rangaistus annetaan syyttäjän vaatimusten mukaisesti. Uu silmä! In Motion, the new fragrance from Hugo Boss.